Apua, moikka. En minä saada, onko tää kauhean niin kun etukenossa tää kamera vähän näyttäisi taisi anteeksi iPodi. Noin, nyt se on hyvin. Eli joo, moi. iPodilla kuvaan, siksi tämmönen pieni säätäminen ja näin. Jään pikakahvia. Eikö tää on väärinpäin. Näistä vaniljamakusta. Mä jo rynttäsin tän paniikissa. Kauhean kriisi autokoulun ottamisesta. Tunnin päästä lähden. Hui. Mua pelottaa teoriatunneillekin ja nauttii teitä kuinka kriisissä vaan sitten kun on ensimmäinen ajotunti, vaikka se on jossain tosi tyhjässä siis katsoin, että se on aina niinku tyylin parkkipaikalla tai tämmöistä, mutta täällä päin on sillä, että ensimmäisellä ajotunnilla pääsee ajan ihan liikenteen sekaan. Tai siis pääsee ajan kotiin autokoululta. Eli joku 15 kilometriä. Mutta niin, on vielä kuitenkin mun osalta pari viikkoa aikaa. Tai siis muutama viikko. Eteen niin mä pääsin ratin taakse. Mutta paniikki silti. Joo. Joo. Nopein muuten 4,5 tuntia. Joo. Se on semmoista ennen kuin alkaa koululoman jälkeen, niin nukkuu aivan pahan tajuttavan vähän ja sitten mä oon ihan yliväsyneenä tällä. Sit mä ajattelin, että jos mä juon nyt pikakahvia, niin mä oon sitten virkeisiä autokoulussa tai se mä jaksan keskittyä, niin sitten mä huomasin, että pikakahvissa ei kofeiinia. Olis vaan jes. Olis voinut tietenkin ottaa, että ois saanut ihan niinku tavallista kahvia, mutta en mä niinku sitten jaksanut odottaa, joten tällä mennään, mutta hyvä ainakin oli. Joo. Sitten. Ai niin joo, en muista, että kuinka paljon mä oon nyt selittänyt mun kameran tai siis niinku, ei kameran hankintaostokset, vaan siis niinku sitten tää kun mä hommaan tai siis ton irtosalaman kameraan ja näin. Mä ajattelin, että tässä on ihan se helposti niin kuin 150, kun mä hommaan salaman, varjon ja sitten jalolle ja sitten niin kuin samalla niin kuin tuolla ihmeen varjolle toinen ihmeen jalan. Mutta sitten tuli takapäkkiä, että mä olisin salama, mitä mä olin kattonut, niin siihen ei sovi radiolähetin. Okei, katsoin salamihin sopii, ei salaman, joo, anteeksi. Salamihin sopii radiolähetin. Okei, 20 enemmän, ei mikään kauhean paha niinku hinnan nousu, että mä ajattelin, no 20 sinne ei oo paha homma kuitenkaan. Mut sitten mä ajattelin, että aina hitto se radiolähetinkin pitää hommata sitten mikä tulee niinku kameraan kiinni ja sitten se lähettää signaalin siihen salamaan, että räpsäytä sitten kun painan nappia. Mutta sitten huomasinkin, että radiolähetin maksaa 50, eli se on 70 enemmän mitä mä olin kaavaillut, joten nyt on kauhea paniikki sitten tehdä töitä sen verran, että saa sen niin kun yllättävän 70 siihen tiliin lisää. Ja mulla on tilikatko 2 viikon päästä. Vähän kiirettä pitää, mutta eiköhän se tästä. Enköhän mä tässä nyt harrastuksia niin lomassa tai niinku, en mä nyt hirveästi ole salilla käynyt, kun mulla ei ole kortissa aikaa, mutta jos sais. Ja sitten mä en taida kehtaa pummia porukoiltakaan sitä rahaa sitten siihen korttiin. Siis salikorttiin. Näin. Ei mulla varmaan muuta, että hyvää viikonalkua vaan kaikille ja niille, joilla kans loppu loma tänään, niin koittakaa selvitä tästä kamalasta alkuviikosta. Kyllä sieltä taas tulee viikonloppu, että saa taas nukkua. Joo. Moikka!